Moro! Mä oon Teresa ja tässä tulee muutama sananen pakko Ruotsista. Tai pikemminkin siitä hallituksen täysin käsittämättömästä kuningasajatuksesta, että ruotsin kielen pakollisuus tulisi palauttaa osaksi ylioppilastutkinnon ja ylioppilaskirjoitusten rakennetta. Ajatuksenahan tässä ei ole minkään valtakunnan tolkkua. Aivan niin kuin hallitus ei olisi jo nyt aivan riittävästi hankaloittanut ö, opettajien elämää, opiskelijoiden elämää, heikentänyt koko meidän koululaitoksen toimintatehokkuutta ja aiheuttanut tietenkin haittaa kaikille veronmaksajille näillä kummallisilla oppivelvollisuuden pidentämisjutuilla ja kaikilla muulla näin näissä hyvällä, mitä sinne kouluihin on tungettu. Mutta tämä on vielä niin miten tämä nyt sanoa sillä tavalla kauniisti, ettei tulisi tuota tulis pannia, mutta tässä jos siis suome, suomalaiset ei tarvitse ruotsin kieltä käytännössä yhtään mihinkään, ainoa syy, miksi Suomessa ruotsin kieltä voisi tartte on asua jollain ruotsinkielisellä alueella tai sitten... Äh, äh, astua töihin osaksi virkakuntaa. Ja tämäkin on vain laissa säädetty periaate, että virkakunnan täytyy osata ruottia. Mutta käytännössä suomalaiset ei tarvitse ruotsin kieltä yhtään mihinkään, he ei koe tarvitsevansa sitä yhtään mihinkään. Uusista ylioppilaista tai ylioppilaskirjoituksiin lähteneistä vain 14 000 edes ilmoittautu ruotsin kielen kirjoituksiin. Siinä missä tuota, on ilmoittautunut 45 000 ihmistä. Käytännössä Alle kolmasosa enää edes katsoo tarvitsevansa ruotsinkieltä sen verran, että kirjoittaa sen, ja suunta on äh, laskussa. Tämän äh, suorastaan typeryttävän uudistuksen myötä meidän julkinen kulurakenne heikkenisi entisestään. Ja aivan niin kuin tämä hallitus ei olisi jo valmiiksi heikentänyt meidän julkisen talouden tilaa, niin nyt niistettäisiin vielä lisää äh, resursseja opiskelijoilta ja yhteiskunnalta. Äh, että et saataisiin tekohengitettyä tämmöistä vuosikymmeniä vanhaa vanhakantaista kielipolitiikkaa. Siis tämä kielipoliittinen uudistus veisi meidät vuosikymmeniä takaisin menneisyyteen. Ja, ja teille, jotka ette muista, niin, niin tota, tämä ruotsinkielen pakollinen kirjoittaminen vapautui siis vuonna 2004, ja silloin sen hallituksen tekemällä päätöksellä, ja itse olin ollut kolme vuotta... Ylioppilas suorittanut tutkinnon siis 2001 ja olin tietenkin äärimmäisen onnellinen siitä, että tulevia sukupolvia ei enää piinata tällä roskalla. Pikemminkin päinvastoin, että et ruvettaisiin palaamaan vanhaan, niin pitäisi vapauttaa kielipolitiikkaa ja, ja tota, ottaa myös se kielen opiskelun pakollisuus pois sieltä toiselta astelta. Voidaan mennä vaikka siihen, että meillä on kaksi pakollista ul, äh, tuota, vierasta kieltä, jotka saa itse valita ja ne saa sitten tuota, valita sinne kirjoituksikin. Mutta se, että, että tätä ruottia roikotetaan täällä kaikkien oppilaiden riesana, niin on täysin järjenköö. No tietenkään tämä, tämä, hallitusohjelman kirjaus ei siis sinällä ole uusi. Tämä, tuli jo silloin 2019 kesäkuussa, kun hallitusohjelmasta sovittiin, ja, kirjoitin silloin esimerkiksi tuonne omalle Facebook-sivulleni aiheesta. Kannattaa käydä tsekkaamassa, jos et ole vielä tsekannut. Mutta silloin jo oli ilmi selvää, että tämä on RKPn hinta siitä, että he hyppää vasemmistohallituksen velkakarkeloiden pönkkäpuolueeksi. Ja, ja nyt koko Suomen nuoriso, ollaan laittamassa maksumieheksi siitä hyvästä, että RKP haluaa pakonomaisesti takertua menneisyyteen ja, ja, ja tuota, elää semmoisessa illuusiossa, jossa koko Suomen nuoriso on on tuota, velvollinen palvelemaan heitä ja heidän äänestäjiä jollain tietyllä kielellä. Näin ei tietenkään pitäisi olla. Suomessa on kansalliskielena suomi, totta kai tämänhetkisen lainsäädännön mukaan myös ruotsinkieli, mutta ei ole mitään syytä ylläpitää tämmöistä keinotekoista kaksikielisyyttä. Se ei vaan, siitä ei ole kellekään hyötyä, se tekee opiskelijoista katkeria, demotivoi heitä, syö ylimääräistä resurssia, joka pitäisi oikeasti käyttää hyödyllisten ulkomaisten kieltä opiskeluun, luonnontieteisiin ja, ja kaikkeen muuhun tämmöiseen hyödylliseen. Tai vaikka nukkumiseen, jos ei minkään muu, mutta ei ainakaan pakollisen ruotsin opiskeluun. opiskelu. No mutta ei mulla tällä kertaa tämän enempää, toivottavasti tämä Suomen historian lähestulkoon surkea hallitus, ei saa tätä asiaa edistettyä ja, ja, ja tämmöinen täysin pähkähullu ä, aloite unohdetaan kokonaan. Ois edes jotakin salvaa niihin haavoihin, mitä, mitä tällä hetkellä tällä vastuuttomalla velkapolitiikalla ja, ja hurlum hei meiningillä kylvetään. Mutta anyhow, me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.